Siis se kävi oikein sinun käsiksi. No joo, mutta olihan se nyt sen arvosta. Muutenhan se olisi vienyt Mantleena takas sinne hulluun lahkoon. Mistäs hullusta lahkosta täällä nyt on kyse? Mantleena ja Cindy Fayen. Joudun vähän selvittämään välejä sen kanssa. Mut vastahan te karkasitte auttamaan Madlenan pois isänsä kynsistä. On siinä tyttöparalla hankalaa. Hihhuli-isä kieltää kaiken normaalin toiminnan. Pahalta se kyllä kuulostaa. Onhan niitä kaikenlaisia kieltoja täälläkin. Ruoka ei näköjään vielä valmista. Hetki menee. Sitten mä varmaan ehdin käydä katsoa, onko Mantleena on kaikki hyvin. Totta kai. Hei! Mulla piti olla täällä pari pulloa kaljaa. Missäs ne on? Poissa. Poissa! Oi saakeli. Täällä on ruvettu leikkimään pullonpiilotusleikkiä. Tähän naurettavaa. Enemmän kuin Talen karkureissut. Sua näyttää kiinnostavan, mihin sun viinapullos on piilotettu. No mihin ne on piilotettu? Tää on mitään väliä sillä on. Saahan kaupasta lisää. Sä et mene mihinkään. Me puhutaan nyt. Seppo, kato mua. Mä pelkään, että mä menetän sut. Siltäkö susta tuntuu? Sä et oo enää se sama luotettava mies, johon mä aikanani tutustuin. Lapsetkin on tästä tilanteesta hämillään. Ne on nuoria eikä enää lapsia. Silti ne tarvii sua vielä. Vähintään yhtä paljon kuin minä. Mitäs jos mä varaisin sulle lääkäriajan? Terveelle miehelle. Mitä se auttaisi? Siellä sä voit luottamuksellisesti keskustella ja selvitellä syitä sun juomiseesi. Höpö. Lääkärille mennään, jos ollaan kipeitä. Toinen vaihtoehto on AA-kerho. Ei varmasti. Siellä hyysätään juoppoja, ja sellainen minä en ole. Joo. Onko teillä nyt sitten häävalmistelut täydessä käynnissä? No pikkuhiljaa. Kunhan tässä ensin on selvitty niistä kihlajaisista. niinpä tietenkin. Mitenköhän mitä jos käväisis hakemassa kioskilta parit lihapiirakat? Mulla on kyllä tuolla jääkaapissa makkaraa, jos vaan kelpaa. No ilman muuta. Laitaan tuohon kiertoilmauuniin, niin valmistuu nopeammin. Joo. Vaan mulla ehti tulla jo janoa tässä. Otatko hömpsyt? Ei, kiitos. Seppo, ei. Kyllähän mä ymmärrän, että sulla on paha olo. Mutta helpottaisiko sua, jos sä puhuisit siitä? Mä oon kyllä valmis kuuntelemaan. Sä alat kuulostaa ihan Helenalta. Sekin tuputtaa mulle keskustelukumppaneita ja A-klinikkaa. Mutta sehän vaan osoittaa sitä, että se välittää susta. Vaikka se ei edes tiedä, minkä takia se juot. No, mä otan ihan silloin, kun siltä tuntuu. Ei mulla mitään ongelmaa ole. No, mutta jos se sua yhtään lohduttaa, niin just tossa päätin, että saa olla tänään viimeinen kerta, kun mä otan pitkään aikaa. Toivotaan niin. Joo, se pitää. Kippis. Joo, mutta silloin oli vitsit vähissä, kun mentiin sitä susikoiraa karkuun. Ai, tota tarinaa mä en mielelläni muista. No etpä tietenkään, kun sä juutuit Juman kautta ikkunaan. Sen sä kärvistelit, kun selälleen pyllähtänyt koppaskuoria. No sun nojatuoliahan siellä metsästettiin. Onneksi Helena sentään löysi meidät. Helena se on minusta aina huolen pitänyt.
Mitäs täällä touhutaan? Tässä justi Ismolle kehoi ihanaa vaimoani Helenaa. Sillä lailla. Lähdepäs siitä kotiin kännäämästä, ettei Ismo ja Liisan ilta mene taas pilalle. No, ei tässä ole mitään hätää. Niin. Istutaan nyt hetki vielä, ystävien kesken. Siksi mä ihmettelenkin, että sä vaan katsot kaveris juomista läpi sormien. Justi se joo, sillä tavalla. Tule nyt sitten ihan joka paikkaan kyttäämään. Joo, minä lähden nyt. Kun ei missään saa olla rauhassa. On se kumma. Seppo! Seppo! Hengittääkö Seppo? Tuon tajuton. Herää nyt, hyvä mies, herää! Varovasti ei se liikuttaa, se voi olla vaikka silkä poikki. Ei se saa olla niin. Mitä tää tapahtuu? Seppo kaatui portaissa. Se tuli pahannäköisesti alas. Hei, kuulet sä mua? Seppo, kuulet sä mua? Sano jotakin. Okei, mihin sua sattuu? Mun pää kolahti jotenkin tossa pikkusen, ei tässä mitään. Taisit selvitä juovan tuurilla. No niin, otas nyt ihan rauhallisesti. Soita 112. Ei mitään ambulanssia kannasta. Sä olet sen verran sekavassa kunnossa, että sut on vietävä saman tien päivystykseen. Ei, mä sanoin, että ei Hei, mitään. Seppo, tää ei oo mikään leikin asia. Sut on tutkittava mahdollisia aivovaurioita. Vaikuttaa siltä, että Seppo selvisi pienellä ruhjalla ja lievällä aivotärähdyksellä. Eikö diagnoosi ole täysin varma vielä? Seppo on vielä sen verran humalassa, että me pidetään hänet tarkkailussa täällä yön yli. Onko tässä vielä jotain muita riskejä? Aivoverenvuodon mahdollisuus on vielä olemassa. Mutta se on hyvin, hyvin pieni ja teidän mä olisi ihan luottavaisin mielin. Kiitos. Taisi karata vähän mopokäsistä. Seppo oli Ismon kanssa iltaa viettämässä ja se taisi ottaa muutama oluen liikaa. Onko sellaista sattunut useinkin? Se on melkein joka ilta juovuksissa. Miksi et sä ole mitään sanonut aikaisemmin? En mä ole halunnut rasittaa ketään näillä murheilla. Mutta mä en enää tiedä, mitä mä teen. Huomenta, Seppo. Joko sä oot lähdössä? Juu, mä oon ihan kunnossa, kiitos vaan. Mulla olisi ensin vähän asiaa. Joo. Puhutaan vähän sun alkoholin käytöstä. Mitäpäs puhusta siinä on, kyllä aikuinen mies saa silloin tällöin vähän ottaa. Sä olit viimeksikin humalassa, kun kävit täällä sydänoireiden takia. Ne oireet oli ihan vaan teeskentelyä, kun mä en halunnut, että Helena huomaa, että mä oon ottanut pari paukkua. Sun iässä tuolla sydämellä alkoholin liikakäytöllä voi olla kohtalokkaita seurauksia. Liikakäytöllä. Viime aikoina on tullut otettua vähän enemmän kuin ollut stressiä. Kaikki on hallinnassa. No nämä maksa-arvot nyt kuitenkin kertoo vähän toista. Onko ne jotenkin huonot? No ei nämä erityisen hyvätkään ole. Ja aika selvät ongelman merkit täältä on luettavissa. Joskus voi käydä niin, että kun ottaa liian monta yömyssyä, niin ei sitten enää osaakaan olla ilman. Mutta ton ongelman kanssa sun ei tarvi olla yksin. Apua on saatavissa, mikäli sä oot vaan valmis ottamaan sitä vastaan. Tässä on sulle lähete katkaisuhoitoon. Sun ei tietenkään ole pakko sinne mennä, mutta kyllä mä sitä hyvin voimakkaasti sulle suosittelen. Joo. Oliko tää nyt sitten tässä? Jep. Ei muuta kuin onnea matkaan. Kiitos, kiitos. Hei. Hei hei. Kyllä tää tästä vähän päätä juilii. Harmittaa, kun tuli sillä tavalla kompuroitua. No, onneksi siitä selvittiin pelkällä säikähdyksellä. Et usko, miten iloinen mä oon, kun sä tulit järkiis.
Mikäs täällä on meininki? No sitä mä vähän ihmettelen tässä. Me Katarinan kanssa juteltiin siitä sun lähetteestä katkaisuhoitoon. Se on parasta, että sä lähdet nyt saman tien ennen kuin sä ehdit muuttaa mielessä. Jaha, että oot oikein mulle laukunkin pakannut juonittua sitä ennen Katarinan kanssa mun selän takana. No pitihän sun saada ymmärtämään oma tilanteesi. Mun tilanteessa ei ole mitään vikaa. Hoidot on puliukkoja varten. No et sä kyllä semmoset kovin kaukana ollut. Sinäkin. Te ootte kaikki mua vastaan. Nyt pois. Sellaista minä ajattelen teidän hoidoistanne. Mut mehän ajateltiin vaan sun parasta. On se kumma, kun ei edes kotonaan saa olla sellainen kuin on. Minä en aio kuunnella yhtään saarnaa enää hyvästi.